No, mä oon siis Oskari Kotonen ja mä toimin Systellä automaatioasentajana ja tiiminvetäjänä. No, mulla tulee nyt 8 vuotta syksyllä. Joo, kyllä noita on ollut ATEX-koulutuksia ja sitten mä oon nyt tässä lähiaikoina ollut enemmän tähän tiiminvetohommaan ja projektien hallintaan. Meillä on oikeastaan hyvä ilmapiiri mun mielestä ja tosi hyvät työkaverit, mä tykkään kyllä itse. Että sen takia tässä on varmaan pääosa, miksi viihtyykin, on se, että meillä on hyvä porukka tässä. On kiva tehdä töitä. Ei mulla oikeastaan nykyään ainakaan ei ole sellaista normipäivää, että se on aika kivakin oikeastaan, että on niin paljon vaihtuvuutta. Että ihan toimin asentajana useinkin ja paljon vieläkin, mutta sitten taas pääsee hoitamaan näitä projekteja, niin on sellaista niin kuin vaihtuvuutta paljon. No joo, tosiaan niin mun ulkomaankomennukset on vähän vähentynyt tällä vaan kun perheellisestä tullut, niin koittanut olla vähän enemmän kotona sitten kuin aiemmin. Että ne on ollut aika hyvin sovittavissa, että ei ole mitään pitkiä pätkiä sitten tarvinnut mennä. On ihan sovittu, että tapauskohtaisesti, että miten pääsee lähtemään. No, Systellä on mun mielestä niin hyvä mahdollisuus edetä uralla. Niin se on semmoinen asia varmaan, että mikä takia itse ainakin näkee, että on niin positiivista tässä firmassa. Systellä saa aika paljon silleen tapauskohtaisesti sovittua, niin kuin, että mitä haluaa tehdä. Että pääsee kyllä niin kuin reissuun, jos haluaa, on mahdollisesti siihen, mutta jos haluaa olla vähän kotinurkilla, niin se on helposti sovittavissa niin kuin siihen. Systellä saa on niin kuin hyvät edut kyllä, että nämä smarttomit ja muut on hyvä, että on. Ja sitten että työvaatteet ja työkalut on ollut semmoisia, että niistä on aina pidetty, että ne on kunnossa ja ne saa hakea milloin on tarvetta.